Sonja, ei! Hei! Miksi sä just nyt sanot mulle noin? Sinä se minussa roikut kiinni, enkä minä sinussa! Ja Heikki Roosa, etkö arvaa. Sulla on tämän kännykän ansiosta. Arvaa mitä? Musta on ihan tosi mahtavaa, että me erottiin. Hänellä on onnea. Sä olet niin komea. Koska sä olet niin vätys, että sä tuskin olisit päässyt liikkeelle. Sellaisia te olette sinä ja se toisesikaan. Se vähän, mitä teillä on. Sekin on teillä jalkolla. Tytöllä menee huonosti, aina juuri jätettiin sömmäisen, niin kuulitkin hän on aika jysteerinen. Mä en halua kuulla susta enää ikinä. Siinä kaikki. Hyvästi. Sano sille hyvästi. Hyvästi, rouva! Sä sanoit mulle kerran, että älä etsi unelmien prinssiä, sellaista ei ole olemassakaan. Hän on suurenmoinen muuallakin kuin sängyssä.